Moi! Tervetuloa seuraamaan uutta osaa Apes Exodus-pelistä jälleen kerran. Ja jatketaan sitten tää siitä mihin jäätiin viimeksi. Elikäs viimeinen huone menossa tästä paikasta ja... Tai jo huone ja huone. Ovi. Näyttää aika mielenkiintoiselta. Tässä näen heti alkuun. Tosiaankin 180 pelastettu ja 9 tapettu kavereita. Täällä on 2 kaveria. Mitä pääsi noin helposti. Mitähän näillä tehdään? Niillä voi varmaan räjäyttää noin tuolla, noin vartijat. Varmaan kannattaakin. Tai varmaan tarviikin. Eikö, odottakas nyt. Nyt se tuli tänne asti, herra jumala. En tiennyt. Se saa mua kiinni. Ette te siihen jää. En tiedä, mulla on ihan sulla missä te ootte sinänsä. Että sellaista sitten. Joo, tästä pitäisi päästä tonne jotenkin. Mä otin ton pierun. Oh my god! Ei! Mistä nyt siitä X-stä kyykkyy vai mistä tää meni? No, lähtikää mun perään jos lähdet. Mä ainakin... Ei vittu! Got no time for you, nyt aika mennä. Voi perse. Piti hiipiä. Ei. Ei nyt mennyt hyvin. Mä en aio tätä miljoonaa kertaa sitten tehdä. Pitäisikö ne oikeesti tuhota? Voi perhana, ei ne ei vaan yksinkertaisesti. Kyllä mä voisin ne tuhota, kun ei niitä mihinkä tarvi. Ah, voi perse. Mä en usko, että mä tarvin niitä mihinkä mä voin tuhota ihan hyvin. Juurikin noin. Mitäs tuolla ylhäällä sitten? Jännää, se ylhäällä on jotain. Täällä ei yksinkertaisesti sanottuna ole mitään. Mun mielestäni ainakaan. Jatko, niin tossa on joku luukku, tossa on tommonen. Minulla on suunnitelma. Mä en tiedä, saaks ton tappaa oikeesti lyhden, mutta... Mulla on silti sellainen pieni suunnitelma. Mä ajattelin, että jos mä hiivin tosta, niin toi yksi ei näe mua sitten.
Se yksi ei tullut ollenkaan nyt. Tuosta pääsee alas, tuosta pääsee ylös. Fuck! Hyvä tulla tähän hiipiin. Tää onkin mielenkiintoisen näköinen hommeli. Toi on kiinni toi yksi luukku. Täällä on kaverit, mitä pitää pelastaa. Ehkä tää onkin se viimeinen luukku joo. Se on yks ongelma. Tai sitten ne. Mä tiedän kyllä mitä mä teen. Juurikin näin. Stop shooting! Tota ei saa varmaan valtaa. Tai ei sillä merkitystä, en mä sillä tee mitään, vaikka mä saisin sen valtaan. Täällä sen sijaan täytyy ottaa joku valta. Vittu, väärä järjestys. Juu. I don't need you anymore. Mun tapettu sitten, noin. Mitäs noitten kanssa pitäis tehdä sitten? Tää voi ampua ylös. Pystyykö noita edes ampumaan noita koiria, mitkä tuolla? Pystyy näemmä. Mutta okei. Okay. Ne täytyy parantaa jotenkin. Missä se yksi ukko on muuten täällä? Tuolla. Vittu. Tästä sinne sisään ja tästä samasta ulos ja nyt mennään. Juosten! Juurikin näin. Hyvää työtä. Kaikki pelastettu täältä huoneesta. Täällä ei montaa ollut. Se on vain hyvä juttu sitten. Morjes, morjes.
sit mä mietin, että mihin mun pitää sit mennä. Mä sain noin pelastettua. Ei täällä mitään ovea ollu. Eikö oli tossa, sori. Viimeinen vedetty. Nyt on vielä tuo ylimmäinen. Vaatiks toi vaan kolme? Eikö joo, totta kai se vaati kolme palloa, kun mä tulin tästä yhdestä. Welcome to 14 Sula. Kyllä, juu. Miks tuolla on tuommonen yläjuttu tuolla? Tästä pitää siis... Use sleep to talk your way past the good. Fuck! Olis pitänyt heti tajuta. Eikä näin kaukaa, perkele. Oh shit. Toi on just semmonen, että pakko hypätä ajamaan. Eli ihan reunalla sitten. No. Jos nyt onnistuis. Ai ai. Please stop. No niin. You are mine. Let's go. Oi ei. Vittu, mä en muista näitä. Sitten mennään alas tästä näin ja onkohan täällä jotain ammuttavaa sitten. Näin mä. Need help, just you. All right. Kuulin askeli. Tai sitten kuulin omiani. Olin just lyhämässä sitä. Lol. All right. Mitä ei tarvita enää mihinkään. Miten ton hissin saa takas ylös? Jos tuolla oli alhaalla noita ukkeleita, mä menin tappamaan ne. Niin tota... ETF.
Ahaa, mä en huomannut tämmöstä ollenkaan. Need help? Just yell! Hei hei. No one can help you. Let's go. Joo, sitten sit. Mitä hidastella? We have to save the world! Juurikin noin. Onkohan täällä jotain? Mä katson äsken. Täällä ei tarvita enää. Ei kyllä täälläkään. Oh well. Jos mä saisin tapettua ton uko, niin se voi tietysti ottaa valtaansa, joten... And here we go again. Let's go. Älkää kävelkö alas. Se nyt tiedäks puuttunut. Tänne sieltä. Ei! Vitu on vammane! Ei! You must be kidding me! Thanks. A lot. Miten mä itteni tapaan nyt? Fuck! Oh god. Se on sukku se alhaalla, mä tappaan itseni. Tossa olis kyllä toinen keino, millä mä voisin tappaa itseni. Mä en muista mihin kohtaan mä tallen sen, mutta... Mä... Katsotaan nyt. Onks se ukko täällä enää? Oh fuck! Eikö sitä pysty hakkaa itsensä hengiltä? Voi perkele. Jos kestää ikuisuus, mä... Ei, ei se nyt oikein. Ei ihan näyttänyt putkea. Täytyy katsoa, mihin kohtaan mä jäin. What the fuck? Oh god, tai hyötyy tästä, jos ei sit ketään tule. Fuck. Onko tää aivan pakko?
Mä viittis uudestaan aloittaa tätä. Yks kuoli, saatana. Ei se mikään, ei tää mikään iso juttu ole, mutta... Ei se silti hieno, jos niinku... On täällä jossain nukku täällä. Moi hei, mä oon ettinyt. Thanks. Casualty 11. Täältä asti. Ai saatan. Ei se mitään. Vielä täältä kun... Ei saatana, saatana. Olisit kääntynyt. Merkele. Täältä asti joudun aloittanut. Ei se mikään kauhean suuri homma oikeastaan ollut täältä asti myöskään. Kun... Mut jos koko ajan feilaa, niin sit on perseestä, niin se ei tullu hyvää. Kun joutuu... Okko ja vetää samaan uudestaan. Ei oo vittu. Mitä? I need you! Mä menin taas tappaan kyllä ne ukon. Mikin on tällä? Wait a minute! Ei helvetti, mä oon tehnyt tän jo. Ei saatana. Älä unohdi, mä ihmettelin koko ajan. Hetkone. Ei helvetti, hissi pitää vaan ylös. Nosta tuolta. God. Hyvä minä. Oletuksena tietysti, että jouduin noin pitkältä aloittaa. Tuo sun kaveri kuoli, saatana. Nyt mennään uudestaan tämä sama juttu, mikä kerran tehtiin jo. Au! Ole vähän liian pitkä. Nyt tapetaan porukkaa. Tää ei tappaa itsensä varmaan. No niin, ei täällä ollutko mitään. All right. Ja uudestaan hakemaan näitä. Saatana. Ei täällä enempää ollu vai? Lähti ne seuraamaan molemmat onneks. Hetkiä myöhemmin ne kävelee tuohon ja kuolee. Mä odotin tällä kertaa odotin sen oikeesti niinku. All right. Nyt mennään, siellä on se yksikkeli siellä alhaalla. Siellä se vahtii.
Sua nyt ei kaivata enää. Homma hoidettu. Sitten vielä nämä täältä ja sitten pihalla täältä. Kuusi hukkoa vielä tullut. Pelastettu kuusi kaveria jälleen kerran. Mahtava homma. Feeling proud. Yes, yes, yes. Loppuisikohan nää typerät huoneet, nää tämmöset, joit pääsis niinku... Mä tiputan itteni täältä alas ja kuolen. Ha. All right. Ei sieltä menty uuteen tommoseen paikkaan, ainakaan vielä. Oh fuck. Noita miinoja ainakaan. Noita miinoja ainakaan pysäyty. Ammu. No saa kyllä otettua valtaa. Ei saa muuten otettua unohtakaan poikkaa. Tonne ees pääse. Tuohon tarjotaan kaksi. Ja se on tommonen mikä pitää räjäyttää. Semmonen. Mä laittain käsi sitten siihen. Fine. Jännäinen henkilö tästä tapahtuu. I demand to know who is at fault here! You're not pinning this on me! I'm telling you, it's that aim guy. Sal, dump it, lose it, get rid of me! I work hard! Well, if it gets to the boiler! The boiler? The boiler? What are we going to do? The boiler! What are we going to do? Yeah. All right. Tuossa on toi kello, toi häiritti toi aika mua. Mä pelottaa, että se lähtee käyntiin. Oho, eikö tossa? Absolutely positively never ever turn this wheel. Mä en halua tietää, mitä sit tapahtuu. Niin, mä en oikeesti halunnut tietää, mitä sit tapahtuu. Hetkone! Okei, eli tosta täytyy mennä tolleen, sitten se tuli tosta. Vittu. Tuleeks tähän asti? Fuck. Fuck. Here I am. Fuck. Nyt valmistaa tuo kyykkyy mennä. Vittu. Siin kaikki. Ei! No.
fuck? Fuck! Tässä ei siis kauheasti tapahtuu virheitä. Se on aina paremmin. Tai vähemmän tapahtuu näitä virheitä tässä. Oh oh. Fuck. Fuck. Vittu! Oh god. Ei tässä mikään kiire ole. On tässä sillä kiire, kun mä en yhtään tiedä, että kauan tässä menee. Nää kaikki oikeastaan ehtis varmaan tästä, jos olisi oikeasti nopea. Ei, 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 ei sinne. Okei, se meni alas. Fuck! Niin kohtaa mä mahdoin tallentaa. Mä en sano nyt, että mä tallensin jonnekin ihan oikeesti järkevään paikkaan. Joo, on tallensin nyt. No, se tarvii toi. Ei! Eiks tää... Ei tää mennyt kyyhkyyn, saatana! Ei vittu, väärä, ei... Fuck! En tiedä, riittääks tää aika mulla. Shitty! Oli juu. Vastu piti niin. Mennään vivuston ääliä. Voi vittu. Jumalauta. Fuck.
Ylös tää menee vai? Mä pelottaa noin silkkerit tossa. Tätä mä tarkoitan. Here we go! Mitä vittua täällä pitää tehdä? Siis ihan oikeesti, mitä vittua täällä pitää tehdä? Olisikohan noin vaan pitänyt pelastaa? On vielä. Mä en pelastanut kyllä läheskään. You did it, Abe. You took out Soulstorm Bravery. But we guess you never know what it feels like to rescue all kolmesta muodossa. Tässä oli yksi ongelma se, että mä en ensinnäkin tiennyt missä ne loput oli todellakaan. Sillailla. Jos ne piti tossa niinku pelastaa tossa... Mä en oikeestaan niinku ymmärrä, kun tässä on niin paljon niitä salareitakin, että ei voi niinku käsittää yksinkertaisesti. Aina. No, se oli kai viimeinen sitten. Mä en oikeesti tiennyt, mä en edes muistanut mennä miten tää loppu. Tämä. Jos en muista, niin tässä on se, että tää peli crashaa sitten, kun tää loppuu tää video. Jos mä nyt saan tän loppuun nimessä. Se oli varmaankin sitten siinä tämä peli. En pelastanut kaikkia 300. Vähän olisin niin odottanut, että olisin onnistunut pelastamaan ne kaikki 300. Tai ei nyt, paitsi nekin, mitkä oli kuollut jo, mutta kun... Tässä on niin paljon niitä salarijuttuja. Eikä niitä aina kaikkia tiedä. Ja toi äskeinen paikka, niin se oli mulle ihan semmonen... Se oli mulle vähän semmonen niinku... Se oli semmonen vähän kiireinen paikka, et siellä niinku... Ei tos äsken niinku ehtinyt oikeastaan miettiä mitään, että onko siellä jotain pelastettavaa sen välissä. Todennäköisesti siellä ei ollut mitään salaripaikkoja, koska se olisi aika niinku... Aika tiukaks mennyt. Tiukaks vetänyt. Mutta olisi tietysti ollut hieno tietää, että missä ne loput sitten, että missä siksi mä en sitten jostain sieltä välistä. Kun mä en tosiaankin, mulla kuoli osa noista, koska mä lataisin tallennuksen netistä ja todennäköisesti mä en kyllä missannut ehkä. Että pääsitkö näistä nyt niinku pois näistä lopputeksteistä? Vähän kyllä ihmetyttää toi
että noin paljon jäi niinku pelastanut tässä. Ja olisin toivonut parempaa nyt niinku tulosta, että 300 on kyllä aika vähän. Eikö siis toi minkä mä sain jo aika vähän. Että sellaista. Voi perhänä. Olisi ihan nähdä kuinka tämä pelastin edes. Näkikö sen tuossa lopussa, kun mä en ehtinyt katsomaan sitä ainakaan. Mä ihmettelin kyllä vähän siinä, kun mä kuolen siellä lopussa, että mikä hemmetti tää on. Ja mitä mun pitää tehdä tuolla. Tänne toi viimeinen huone oli tehty tommoseksi helpoksi. Että missä piti pelastaa niinku. En voi kyllä ymmärtää tätä edelleenkään, että mä pelastan niitä kaikkia. Ja nyt jos tästä pääsis jotenkin pois. Jollakin tavalla. Eskikään auto. Ja kyllä ne varmaan loppuu kohta, kun tommoset tuli nyt tähän. Coming 2001, eikö 2000, Outwards, Moons, Odyssey. Interesting. Ja ei tää krässä, jos olisi ykkönen, mikä krässä sitten. Tuli vaan tässä mieleen, että tossa missään välissä mä en niinku savettanut sillä niinku. Enkä mä nyt pääse niinku näkemään niitä kuuntelua pelasta. Ihan perseestä. Tää on aina yhtä hienoa, kun ei pääse tota tarkistamaan noita sitten noita mitään tässä tän jälkeen, kun pelaan pelin läpi. Paljon pelasti muun muassa ja sellaista. Mutta tää peli oli kuitenkin tässä nytten. Mä oon tehnyt tän videosarjan. Tai saan viedä tän videosarjan päätökseen, voisi sanoa tässä jaksossa osassa. Joten on aika sanoa tämän pelin osalta ainakin toistaiseksi syvästi, koska se on pelattu nyt läpi. Ei kaikkia pelastettu. Se nyt, se oli tarkoitus, mutta se ei ollut niinku tarkoitus siis sillä, se ei ollut niinku pakko. Se ei ollut niinku tarkoitus, pakko niinku kuvata kaikkia niinku tyyppien pelastuksia, mutta se on kuitenkin nyt pelattu läpi ja se oli se pääasia. Tietysti yritin kaikki pelastaa, mutta ei se nyt, ei onnistunut tällä kertaa. Mutta luulisin, että meni paremmin kuin viimeksi. En muista montako pelastin, mutta jotenkin voisi sanoa kuva, että mä muistan, että mä pelastin jotain kanssa pari sataa silloin. Mutta joo. Okei. Joten kohdeli kuittaa. Se on nyt morjes.